Kakao Market -alue. Mä katsoo tonne Tukkomi ostoskeskukseen ja sen jälkeen Rantsuun ja täällä on tiistai perjantai markkina. Nyt on ihan normaali päiväkauppiaat, mitkä täällä aina on paikalla. Ei oo mitään lauantai markkinoita tällä alueella, paitsi tää ihan tää normi myyjät, mitkä tässä on aina. Tässä oli tää toinen puoli ennen oli ja myymäläalue tai myyntitelttoi vaikka kuin paljon, tai oikeastaan se oli yhtä telttaa koko alue. Ja nyt se on ollut parkkipaikkana ja jotain tolppaa ne sinne pystyttää, että mahtaa ne taas jonkun teltan tehdä. Tossa jo tolppii tossa seinän sivustallakin jo vedetty, ei tiedä mitä tulee. Voi olla, että tulee uudestaan siihen. Täällä on toi markkina-alue, mikä on täysin, niin toi on täyteen tiistaisia perjantaisia. Just eilenkin tosi paljon porukkaa. No skootteria. Moottoripyöräkorjaamo. Valtaa vehkeitä. Siinä on skootteri. Huoltokehit menossa ja siellä on toinen. Siinä on myyntipuoli. On skootteria. Yleisin koko täällä on joku 125. 155 näkyy. Tässä on lisää, tässä on Honda ja siinä on vähän erikoisempaa. 125 on toi Honda. Aika pieni. 12-tuumainen rengas. 120x70x12. Tämmöstä. Tässä on toi Tukkomi. Elektroniikkaa täyteen. Mennään sinne katsomaan. Pääsee tässä kaksisuuntainen katuun, niin täytyy vähän katella, ettei mikä vehkeiden alle tässä. Mennään vähän ristiin rastiin, mutta aika hyvin ne väistelee. Ja osa turisteikin vielä varoa, kun tietää, ne nyt pomppii, miten sattuu tähän. Siinä on skootteriin rivissä, kun on työntekijöiden ja asiakkaiden. No vieressä on Starbucksin kahvila. Tässä on tämmönen lämmön mittaus. Käsi sinne, 36,3 on mun lämmin. Mennään yläkertaan. Siellä alhaalla on Tox Market eli elintarvikemyymälä. Tästä vielä yksi kerros alaspäin. Täällä on myymällä paljon. Tästä kävi eilen ostamassa kuulokkeet näitä. Savadika! I buy yesterday, you remember? Täällä on puhelimia ja löytyy mitä vaan. Thank you.
pistää paljon näitä kiinnikin, mutta nyt kun on tämä korona-aika ollut, niin tosi paljon on auki vielä. Tälläkin puolella niin tässä on myymälöitä vaikka kuin pitkään tuonne puhelimiin, elektroniikkaa, kameroita. Tässäkin on monennäköistä. Siinä on telineitä, jalustoja, kiinnikkeitä. Mennään vielä yksi kerros ylöspäin. Tässähän on monta kerrosta täällä. No ylimmät kerrokset on kyllä sit jo tyhjiä. Kävi DJ Rune ja kamera kauppaa katsomassa, niin se oli kiinni. Täällä on huoltopuolta paljon. Kävin tosta hakemassa johdon tuohon PC:n. Siinä oli niin semmonen johto, että ei se ole ylettänyt seinäpistokkeisiin ollenkaan. Piti hakkea semmonen, jossa on lattamalli, se verkkolihti puhuu. No tietokoneet. Tääkin oli ennen tää, kaikki tää keskusta tässä. Oli ihan täyteen näitä samalla tapaa kuin tuolla lempanakin. Siellä on DJ-myymälä ja se on kiinni. Piti tulla katsoa, että jos ne tänä vuonna saa nopeammin hommattuja droneeseen noin lentoluvat, mutta kun silloin viime kerran, kun tässä oli pari vuotta aikaa, niin sanoit 4 kuukautta kestää saada. Pitäisi olla avattu, niin ensimmäinen lokakuuta, mutta eiköhän ole auki. Tämmönen kauppa. Siinä on tietokone, tarvikkeita, tuulettimia ja sitten on noita valvontakameroita tuossa. Monta mallia. Siinkin on 8 kameraa. Tuolla on joku vilkuttu. Tämmöstä. Somebody come? Tässä on puhelin. Koltuhat pati on alle 100. I make one video, maybe you have more customers. See this. I put YouTube. Se on huoltopuolta. Huoltojan myynti. Savadika. Herkkumyymälä siinä. Rinkeliä ja on promenaademukkia. Siinä olisi kelloja.
50% alennus noista. Kultaa löytyy siellä. Tämmönen tää on. Aika paljon ne, ketä on täällä ennen koronavuosi ollut, niin muistaa, että tässä oli kyllä paljon enemmän liikkeitä. Oikeastaan voi sanoa, että tää oli ihan täyteen. Niin kuin tässäkin oli. Konki on ihan tyhjä. Ei oo kun toi partia, mikä tossa ottaa vastaan ihmisiä, eten mittauttavat lämmöt noin tossa sisään tullessa. Kyllä jossain paikassa kun menee, niin jos sinne huomaa, että sä oot ollut siinä laitteella eikä ne kuullutkaan, että on piipannut, niin kysy oikein. Kävitkö mittaa ottaa lämmöt? Tämmönen homma. Tuli Tukkomi. Pistetään taas uutta tulemaan.